toiminnassa on kyse siitä, että jokaisella on mahdollisuus osallistua kulttuuri- ja taidetoimintaan. Myös niillä, joiden on vähän vaikea mennä tämmöisiin vapaisiin ryhmiin, esimerkiksi iltaisin. Ja toisaalta tässä on kyse myös siitä, että jokaisella on oikeus saada oma kuntoutuksensa taiteena. Tässä hankkeessa yhdistyy kulttuurikorjaamon ikään kuin taideosaaminen ja soiten suuri tarve erilaisille kuntoutusmuodoille. Kaikki ne tunteet ja oivallukset, mitä me saadaan siitä, että me osallistutaan ja ollaan läsnä taiteen kanssa, niin se tuo meille hyvinvointia. Me päästään nimenomaan itse toimijaksi ja saadaan sen oman taidetoiminnan kautta sitä hyvinvointia, minäpystyvyyttä, osallisuutta ja paljon kaikkia muita hyviä juttuja meidän elämään. Käytännössä nämä Kukutoiminnan pajat tarjoaa 5 päivänä viikossa taidetoimintaa. Meillä on tanssia, kuvataidetta, musiikkia vähän eri muodoissa ja sitten tämmöistä draamaa eli teatteria. Ja mahdollisuus on tulla joka päivä mukaan tähän toimintaan tai sitten valita sieltä ne omat päivät, mihin just sä haluut osallistua. Mikä olisi just se sun juttu ja mille sä sytyt. Nämä työpajat on tarkoitettu ihan kaikille soitevammaispalveluiden asiakkaille. Ei tarvi olla mitään erityisosaamista tai mitään erityistaitoja. Saa tulla vaan ihan sillä, että no hei, toi kiinnostais mua tai tota mä haluaisin ehdottomasti kokeilla. Tai vaikka sillä, että toi jännittää mua ihan kauheasti, mutta mä silti haluaisin vähän tulla. Niin just sillä saa tulla, kun miltä itsestä tuntuu. Hei, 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 hei